Joo, minulla on iloisia uutisia. Koko maailma on herännyt siihen, mitä mä oon saarnannut jo 30 vuotta, että Heikkilä on ollut oikeassa. Ja kyse on tästä ruokavaliosta, jota alun pitäen käytettiin niin kuin diabeteksen hoidossa, mutta nyt on osoittautunut, että se tehoaa hyvin moniin muihinkin sairauksiin, jopa syöpään. Ja tässä viime aikoina olen huomannut sen, että myös mielenterveysasiat on noussut pinnalle ja minulla on ollut potilaita, joilla on raskaan sarjan mielenterveysongelmia, niin ne ovat päässeet kaikki lääkkeistään vaan tämän yksinkertaisen ruokavalion pohjalta. Ja olin tässä yhteydessä yhteen Harvardin yliopiston psykiatriin, joka on todennut samaa. Ja nyt maailmalla on levinnyt tällainen uusi liike kuin metabolinen psykiatria, eli niin kun näitä ongelmia hoidetaan ruokavaliolla. Sitten tämä ruokavalio tehoaa hyvin kaikkiin aivo-ongelmiin ja tietysti rasvamaksaan ja sydäntautiin, ja lista on hyvin pitkä. Koko ajan löydetään lisää, miten se vaikuttaa, koska kysehän on metabolisesta sairauksista ja se on kokonaisvaltainen tila ihmisen elimistössä, josta ei niin kuin synny yhtä sairautta, vaan siitä syntyy monia sairauksia, jos se jatkuu. Ja jos sä vaikutat siihen metaboliaan niin kuin tasapainottavasti, niin nämä muut sairaudet häviää. Eli tämä on niin kuin kauhean mielenkiintoistakin tullut siinä mielessä, että todellakin on mahdollista yksinkertaisilla ruokavalioilla päästä lääkkeestä ja toipua ja parantua. Sillä suurin osahan näistä sairauksista ei ole siitä, että ne tippuisi taivaasta meidän niskaan, vaan on siitä, miten me elämme ja meidän elämän tavoista. Tämä ruokavalio on se keskeinen asia, millä nämä ongelmat poistuu. Kun tuo sana metabolia on vähän vieras suomalaisille, niin se tarkoittaa aineenvaihduntaa. Eli kaikki, mitä meidän elimistössä tapahtuu elämän aikana, solut ja verenkierto, kaikki ne on niin kuin osa sitä metaboliaa. Ja tämä häiriö koskee siis tätä koko elimistöä. Ja se perusidea tässä on, mistä se häiriö tulee, on siinä niin, että me syödään väärää ruokavaliota. Ja se on ruokavalio, joka sekoittaa meidän hormonitasapainon. Ja se keskeinen hormoni on insuliini. No, tästä insuliinista ei virallinen puoli juuri puhu mitään muuta kuin siinä yhteydessä, jos sitä puuttuu, niin kuin diabetes 1. Mutta se on niin, että kun syödään väärää ruokaa, niin se lisää insuliinin tuotantoa. Insuliini on hyvin voimakas anabolinen hormoni ja se on hormoni, joka voi aiheuttaa syöpää. Ja jos sitä on liikaa, niin se sitten vaikuttaa kaikkiin muihin hormoneihin niin, että koko hormonisäätely menee sekaisin. Ja se perusidea on siinä niin, että sä voit vaikuttaa tähän insuliiniin pelkästään ruokavaliolla. Ja syödä sellaista ruokaa, joka yksinkertaisesti ei stimuloi insuliinituotantoa. Niin elimistö vähitellen asettuu normaalitilaan ja kaikki toimii hyvin. Ja tämä on ihan nähtävissä jokaisen kohdalla, jolla näitä ongelmia on. Ja se on niin kuin sellainen asia, että se tulee hiipiä. Insuliiniresistenssiä voi olla ihmisillä, vaikka niille ei niin kuin ole mitään erityisempää ongelmaa. Insuliiniresistenssi voi alkaa jo lapsuudessa ja usein alkaa, koska nämä lihavat lapset on insuliiniresistenttejä. Mutta usein näkee tuolla kadulla nuoria naisia, jotka on pakonomaisesti laihduttanut itsensä jumpalla ja paastolla ja kaikilla, niin niillä on kuitenkin nämä jenkkakahvat, ja nämä jenkkakahvat viittaa siitä, että on insuliiniresistenssi. Että tämä on niin kuin sillä tavalla aika vähän salakavala ongelma, mutta siinä sitten tulee erilaisia ongelmia, suolisto-ongelmia ja kaikkia, ja niihin haetaan erilaisia ratkaisuja ja kauheasti lääkkeitä ja noin poispäin. Jos mä puhun vähän siitä insuliiniresistenssistä enemmän, että mä tutustun Saksassa niin kuin kahteen semmoiseen lääkäriin, jotka on tätä hormonitasapainoa tutkinut, ja ne on todennut siinä niin, että kun on anaboliset ja kataboliset hormonit, niin
ne on niin kuin vähän yin ja yang niin kuin kiinalaisessa lääketieteessä, että ne ovat vuorovaikutuksessa toisiinsa ja siinä johtuu sen, että jos joku niistä hormoneista nousee liikaa, niin muut hormonit joko laskevat tai nousevat, että ne tasapainottaa sitä tilaa. Ja esimerkiksi jos insuliini nousee siellä anabolisella puolella, niin katabolisella puolella esimerkiksi stressihormoni kortisoli nousee, niin ne pysyy tasapainossa. Eli ihminen, jolla on insuliiniresistenssi, niin sillä on korkea kortisoli, joka sitten taas lisää sitä kierrettä. Ja kuitenkin niin kuin ainoa hormoni, mihin voidaan niin kuin vaikuttaa tehokkaasti, on tämä insuliini. Kun sen saadaan tasapainoon, ne muut tulee perässä. Salaisuus, miksi se toimii, tämä ruokavalio, on se, että kun tämmöinen insuliiniresistenssi kehittyy, niin elimistö ei saa riittävästi polttoainetta, koska se estää sokerin tehokkaan käytön. Insuliiniresistenssi yksinkertaisesti tarkoittaa sitä, että solut rupeavat vastustamaan insuliinin liikastimulaatiota, joka johtuu ruokavaliosta. Ja siitä tulee kierre, että pysyäkseen niin kuin tasapainossa verensokeri, niin elimistö pumppaa lisää insuliinia. Ja sillä tavalla se insuliinitaso nousee elimistössä. Ja se on hyvin vaarallista, koska se aiheuttaa sitä syöpää, jos sitä on paljon, ja kaikkea muuta. Ja tämä sitten johtaa siihen, että monet elimet eivät saa riittävästi energiaa, kun se järjestelmä ei toimi. Ja tämä näkyy erityisesti aivoissa. Aivotkin kehittää insuliiniresistenssin, ja tämä normaali sokeri, mikä on se peruspolttoaine aivoilla, niin ei toimi kunnolla. Ja siitä on selitettävissä nämä mielenterveysongelmat, kaikki nämä neurologiset häiriöt ja esimerkiksi Alzheimer. Alzheimeria on katsottu siinä niin, että solut eivät pysty puhdistautumaan tarpeeksi ja ne täyttyy niin kuin väärillä proteiineilla. Niin se johtuu yksinomaan siinä niin, että se energiapumppu ei toimi, kun niillä ei ole energiaa. Ja sitten kun mennään tähän ketogeeniseen ruokavalioon, niin se tarkoittaa sitä, että elimistöllä on mahdollisuus käyttää rasvaa polttoaineena sokerin sijaan. Ja tämä rasva, mikä menee polttoaineeksi, muuttuu maksassa ketoaineeksi. Ja nämä ketoaineet on moninkertaisesti tehokkaampia kuin itse sokeri. Ja ne läpäisee aivoisteen ja ne parantaa. Ja silloin on saatu hyviä tuloksia. Ja tämä selittää hyvin paljon nämä neurologisten sairauksien huimat parantumistarinat ja mielenterveystarinat ynnä muuta. Mutta se on kumma, että tätä ei virallinen puoli ole selittänyt, mutta tämä on nyt tullut läpi ja ollaan sitten niin kuin tyytyväisiä. Ja se, mikä tässä on todella hyvä, että se voi tehdä kuka tahansa itse, kun hän vähän pääsee hajulle tuosta ruokavaliosta. No se on se tärkein, että siis hiilihydraatteja täytyy rajoittaa, että elimistö siirtyy polttamaan rasvaa. Mutta sitten toinen asia on sellainen, mikä tuon ruokavalion kanssa on, että kun ihmiset ajattelee ruokavaliosta, että se on vaan energiaa ja sillä tavalla, mutta siinä on kanssa paljon muutakin kuin energiaa ja rakennusaineita. Ruoka on myös informaatio. Siellä on paljon mikroravinteita, jotka vaikuttaa solujen ihan geenitasolle asti. Eli siis kannattaa syödä luonnon ruokaa ilman mitään kemikaaleja, jotka häiritsevät tätä prosessia. Eli mennään niin kuin taaksepäin tämän ruoan suhteen. Ei näitä ollut ennen näitä ongelmia, eikä niitä ole missään alkuperäiskansalla mitään tämmöisiä ongelmia, kun ne syö sitä ruokaa, mitä on luonnosta saatavina. Että sillä tavalla, kun itse ruokkii itseensä, niin kannattaa niin kuin katsoa sitä laatua. Ja usein se on halvempaakin se ruoka. Ja sitä täytyy vaan niin kuin tiedostaa hieman, että mistä se on peräisin ja mitä sillä on tehty. Ruoasta puhuen vielä, että kaikki ei ole olemassa semmoista yleismaailmallista hyvää ruokaa, vaan se on aina paikallinen, kulttuuriin sidottu asia. Ja Suomihan on maatalousmaa, ennen kaikkea maitomaa. Ja se on äärimmäisen tärkeä ravinnonlähde Suomessa. Ja maitorasvat tuottaa terveyttä, vaikka ne kuinka väittäisi vastaan, niin koko nykytutkimus osoittaa, että se todella pitää meidät terveenä, estää syöpää, laihduttaa ja kaikkea muuta. Niin on paljon semmoisia ainesosia maidossa,
jos se saa olla normaali tilassa se maito, niin ne on käytössä. Ja tuossa just sai viestiä sieltä isosta lännenmaasta, että Kennedyn porukka on niin kuin määrännyt, että koulut saavat käyttää täysmaitoa lapsille. Ja se on nyt astunut voimaan. En tiedä mikä Suomen tilanne, mutta tätä täytyisi aika vakavasti miettiä. Ja sitä on tutkittu, se on erittäin terveellistä. Siinä on paljon sellaisia vitamiineja, mistä ei muualta tule. Ja se on tärkeää, että niin kun nämä eläimet saa vapaasti laiduntaa ja syödä vapaasti. Että nämä on tämmöisiä tärkeitä asioita, että jos se ravintoketju eläimilläkin on väärä, niin se vaikuttaa ihmisiin. Ja jos se on oikein, niin se sitten korostuu se ravinto ihmisiin. Ja liha on todellista terveysruokaa. Että mikään ei voi korvata lihan proteiineja ja lihan ainesosia. Että kaikki nämä viritykset, mitä näistä on tehty, ne on hyvin prosessoitu, ne on hyvin kemikalisoitua. Meillä kävi kylässä sukulaistyttö, joka ei voinut sitten syödä luonnonruokaa, vaan kaikki oli vegeä. Ja hän halusi erityisesti vegemakkaroita. Ja käytiin ostamassa, niin se lisäainelista oli ihan hurja siinä makkarassa. Jotkut mä en enää muista, mutta oli sellaisia, jotka suoraan vaikuttaa haitallisesti niin kuin geeneihin. Että tällaista ne tarjoaa. Sitten tässä tuli ihan Amerikasta viestiä, että tämä Kennedyn porukka, kun on tutkinut näitä lasten karkkeja, niin niissä on paljon arsenikkia. Ja ne on niin kuin mitannut niitä arsenikkiarvoja. Ne on niin kuin sikäläisiä, mutta ainakin yksi semmoinen tutun näköinen tuote oli kuin KitKat. Niin sen määrä, mitä voisi syödä lapsi vuodessa, on 1,5 patukkaa. Muuten jos käyttää, niin se arsenikkipitoisuudet nousee liikaa ja ihmiset syö niitä päivittäin. Että kannattaa jättää nämä tämmöiset hyllyyn ja näitä tulee koko ajan tätä tietoa lisää. Mutta tämmöinen tämä maailma on. Sä voit itse äänestää jaloillasi. Sana insuliiniresistenssi on monelle vähän vieras ja ihan lääkäreillekin vieras, että mitä se todellisuudessa tarkoittaa. Ja mä yritän tässä selittää, mistä on kysymys. Insuliini on niin kuin hormoni, joka on varastohormoni, että mitä ikinä me syömme, niin se insuliini siirtää tämän energian soluihin, niin kuin sokerin muodossa ja noin poispäin. Että sitä tarvitaan insuliinia siinä. Ja mitä enemmän sitten syödään semmoista ruokaa, joka stimuloi insuliinia, niin sitä enemmän sitten tarvitaan insuliinia. Ja jos ruokavalio sitten koostuu pelkästään siitä, niin insuliinitasot alkaa nousta korkealle. Ja tämä insuliinihormoni on sellainen, joka on haitallinen kanssa. Ja jos sitä kasvaa liikaa, niin solut alkavat vastustaa sen toimintaa. Jotta verensokeri pysyisi noin suurin piirtein kohtuullisella tasolla, niin eritetään kuitenkin lisää insuliinia. Eli se insuliiniresistenssi-sana vaan kertoo sitä, että meillä on liikaa insuliinia verenkierrossa ja elimistössä. Ja se on taas hyvin haitallinen ja se vaikuttaa kaikkeen hormonitoimintaan. Ja siihen voi vaikuttaa yksinkertaisesti sillä tavalla, että syö ruokavaliota, joka pitää insuliinitasot matalana. Nyt kun puhutaan ylipainosta, niin aina sanotaan, että se on liikunnan puute ja syödään läskiä ja ollaan liikaa. Se on kaikki roskaa puhetta sikäli, että ilman insuliinia ei synny rasvaa. Ja tämähän on aina tiedetty esimerkiksi, kun diabetes 1 syntyy, niin siinähän tapahtuu nopea laihtuminen, kun ei ole yhtään insuliinia. Ja tämä on kumma, että sitä niin kuin virallinen puoli edes tajuu. Siis tämä rasva kasvaa pelkästään insuliinista. Ja mä tuossa katson yhden amerikkalaisen tutkijan esitystä, kun hän oli niin kuin noissa petrimaljoissa kasvattanut rasvasoluja. Ne ei lisiä kuin muut solut, mutta kun hän tipautti sinne pienen pisara insuliiniin, niin ne rupesi paisua hetkessä. Ja tämä tapahtuu sun elimistössä. Eli periaatteessa, jos haluaa laihtua, niin se on siinä, että sun täytyy ensiksi saada insuliini alas. Ja se ei tapahdu sillä tavalla, että syöt jotain lääkkeitä, jotka vie sulta ruokahaluja. Se on niin kuin paha tie,
vaan ruokavalio, joka laskee insuliini, kaikki tulee mukana ilmaiseksi perässä. Ja se ei maksa mitään.